Mutta mitä toivotaan nyt tämmöinen? Mitä toivotaan äitiltä hiljaa nyt? Hei, kammonikölkylit, voi kävellä hidastetusti tätä kameraa kohti, niin tuleeko teille jotain mieleen tästä? Mulle ainakin tulee Dressman mainos, eli musiikkia kehiin. 59, 90. Ettekö kyrvää syödä tajua, että nyt on vasta marraskuu? Voi perkele. Ulkovalkoapia oli kuin osata. Leevi, hiljaa. Joululauluja vielä kuuntelet, perkele. Anteeksi, tässä on nyt joku väärinkäsitys. En minä ole Nalle. Haluan vaan maistaa Kyllä minä Nalle tunnistan. Hän varasti tämän kaupan. Siis hunajaa haluaisin maistaa.